Perässä mustalla friisiläisellä Rohantalleilta ja Jani Kuusela Hyvinkäältä. Ja heidän tässään Rohantallien hevonen Piccolo selässään Chef Rabu Kanadan Quebecistä. Ja pojat on niin kovin järjestyksessä vikkäin, mutta jos nyt sitten Chefin takana tällä hetkellä meidän ruotsalainen vieras. Hän on täällä ensimmäistä kertaa ja hän on Clive Odelberg, hevosensa Oliver. Ja onpa meillä Ruotsista toinenkin kutsuvieras. Hän tulee siellä uloimpana keltapunaisessa loimessa. Ja nimeltään Magnus Andersen, hevosensa Alexis. Ja sitten on vielä se kuudes kilpailija. Hänet olette nähneet aiemminkin täällä, kuten nämä neljä muutakin kaveria, niin, tai kolme häntä ennen, mutta tämä neljäs Eduardo Ribadero, hevosella Brasil. Molemmat kaverit tulee Portugalista, mutta Brasil on asunut Rohantalleilla jo 10 vuotta. Ja nämä kaverit on kilpailleet yhdessä täällä jo muutamia vuosia. Eli kansainvälisillä kisaajilla on yleensä, he saavat kutsumaan hevosen käyttöön, jos se on mahdollista. Ruotsin pojat on tuonut omat hevosensa, kun ovat tuossa joen toisella puolella melkein pieni meri välistä. Muutama tämmönen kohtaaminen heillä ilman peitsiä. Eli tämän lajin yksi vaikeimpia asioita on, puhutaan ajoittamisesta. Eli olisi tapana, että tarkoitus on treffata tuossa suurin piirtein keskivailla tätä aitaa. Tällä kun menee yksinään, niin silloin ei tapaa ketään muuta kuin päässä. Mutta jos on peitsi mukana, niin kannattaa katsoa, että toisessa päässä on myös joku, joka lähtee samoihin aikoihin. No niin, tällä radalla tuntuu olevan kovasti tunkua. Sen verran teitä varoittelen, niin kuin näet, niin näillä ei aina pysy nämä asiat ihan järjestyksessä. Eli kaverit ei oikein kuule, ne näkee vain puolet. Eli päätypaikat tarkoittaa tuota paikkaa tuolla, missä on tuo iso banneri. No siellä nyt ei ketään istuskelekaan. Samoin toinen pääty siellä, meidän tuomarit heiluttaa. Siellä ei saa istua. Eli tarkoittaa sitä, että jos nyt sattuu, että menee vähän pitkäksi tuo rata, niin kannattaa pitää jalat alla, jotta pääsee karkuun. Ja harjoitella sitä, että juoksee pikkasen nopeammin kuin mitä tuo hevosen vauhti on. Ylipäänsä tuolta suljetusta kypärästä ei näe heidän suurin piirtein rintakehää alaspäin. He eivät näe teitä. Eli jos siellä nyt joku näyttäisi tulevan niin kuin sylkkyyn, niin älkää ottako, painavat liikaa. Kääntäkää nenä toiseen suuntaan ja pankaa jalat alle ja menkää pikkasen kauemmas. Are you ready, guys? Everybody ready? So, the first pair will be Jean in the blue end, Henry in the red end. Ja täällä on tämmöiset päädyt, punainen on tuolla ja sininen on täällä, missä minä olen. Käytetään kansainvälistä kieltä, niin kaikki ymmärtää. Ja Chef, Kanadan mies, lähtee tuolta sinisestä päädystä ja vastassa on Henry Eklöf siellä punaisessa päädyssä. Okei, let's! Se on se peitsi. Ready! And go!
Aika hyvä aloitus. Eli nämä pisteytetään muutakin kuin osumat. Ei se riitä, että osuuko kilpeen vahi. Ei, vaan pitää vielä ihan oikealla tavalla laskea se peitsi, hallita hevonen. Ja vielä mitä? Toisen pitää osoittaa kilpeä niin, että siihen on mahdollisuus osua. Tappas, jos sen kääntää niin kuin toiseen suuntaan, niin sitten ei siihen voi osua. Niin se meneekin ne pisteet sille toiselle. And that last goes to Jean-François, 3-2-1. Okei, tästä otti Kanadan mies 3 pistettä. Ja Henri Suomen poika 1 piste. Sorry, 2 points. 2 points. Ah, mitä? Kelle? Ah, hei, sais 2 Henkka. Jee! Hirveät aplodit! Että ollaan iloisia teidän puolesta. Hyvä alku! Next pair will be Klaas against Jani. So Jani will be on the red end and Klaas will be on the blue end. Mitä nyt tapahtuu? Odota. Jaakolla ei ole tällaista. Kellä? Jaakolla. Sulla ei ole puhelinta. Pikku hetki teknisiä probleemia. Wait the guys. Nonni. Minä aina sanon, että ota kännykkä mukaan. Sorry guys. You can breathe a little time. Joo. As you please. Okei. Last. Ready. No niin! Mäiski se väliksi. Molemmat peitset rikki. Katsotaan mitä tuomari sanoo, kuinka tää pisteytetään. Eli tuolla päädyssä on niitä tuomareita molemmissa päissä. Ja niillä on semmoinen kansainvälinen lippukieli toisilleen, että ne näyttää mihin tulee osuma, miten käytettiin peistä. Ja that pair to Jani. 3-2-2. Okei. Suomen Jani Kuusela 3 pistettä. Ja Klaas Ruotsista 2 pistettä. The next pair will be Eduardo against Magnus. Where is Portugali. Eduardo will be on the red end and Magnus, can you go to the blue end, please? Joo. Meillä koitetaan vähän muistuttaa poikia, ettei kenenkään hevosen tarve odotella yksinään, niin jos menee voi laskut sekaisin, niin minä määräilen täältä toiseen päähän. Okei. Okay. Wait, Magnus! Wait. Lupasin vähän jeesata niitä huutelemaan. En hävyttömiä, mutta tuo peittepa. Wait. Okay. Last. Oh, tulipa kova. And go! Woo. No niin, toinen osakilpailu, niin Johanne alkaa osumaan aika mukavasti. And that pair is even 2 against. Huh? That pair was even 2 against 2. Aha! Tää oli tasapeli! Joo! Magnus, 2 points! Ja Eduardo, 2 points and Magnus, 2 points. Next pair will be Henry against Jani. Suomen poika vasta. Mitä? Henry, can you go to the blue end, please? Minulla on erilainen luettelo. Kato, mä olin edellä. Niin kuin aina. Tiedät, tähän kiireinen.
Suomen pojat vastakkain, Henri Eklöf ja Jani Kuusela. Pojat, ootteko, hei, there should be more horses in that end. Now lose all class, can you go to the other end? No ei tarvi. Check, maybe you come here. Yeah, risaaminen laji. Kannattaa katella vähän, että kuka on. For the nightly night. Yeah. Kunhan nyt ette kahdestaan radalle lähde. Okei. Lance! And go! Eka huti! Mutta tästäkin voi saada pisteitä, koska siitäkin saa pisteitä, jos oikealla tavalla tekee asiat. Mutta jos väistää vastaan tulevan hevonen, niin ne pisteet menee sille toiselle. Kuunnelkaas kohta paljon ne oppi tästä. And that goes zero against zero, so it was easy. No point. No, valitettavasti kummallekaan ei nyt tullut pisteitä. Semmonen nolla ja reikiä ilman. Correction. If the horse wears when he's jousting, eli mä puhun suomea. Jos hevonen väistää tuossa listalla, tuossa listillä, jota sanotaan tuoksi aidaksi, tarkoittaa sitä, että hevonen siirtyy sivuskunnassa sitä menouraa kohti sen vastustajaa, joka tulee vasta. Hyvin vaikea osua siihen olematta liian vaarallinen. Eli silloin aina, jos se hevonen vastustaja hevonen väistää, niin silloin se toinen henkilö, joka tulee vastaan, toinen ritari saa aina täydet pisteet. Ja tässä tapauksessa Henri Hevonen vähän väisti, jolloin vastustaja eli Jani saa 3 pistettä, mutta Jani käytti peistä vähän huonosti, eli siitä tulee -1, eli 2-0 Janille. Hei, Jani Kuusela 2 pistettä. Tää oli vähän niin kuin se, mistä mä puhuin. Että voi olla, että ne pisteet meneekin sille toiselle, jos se toinen tekee väärin. Ja sitten jos itse tekee myös väärin, niin saattaa olla, että ne pisteet vähenee. Pysyttekö mukana vielä? Joo! No niin, seuraava pari. Next pair will be Jean against Magnus. So Magnus is where? Jean will start from the red end and Magnus from the blue end. As you please. Kanada, Ruotsi, Magnus Andersson, okay, Lance ja Czech Kanadasta. Ready, go! No niin. Peli etenee ja näyttää myös kovenevan. Tässä, kun kiireesti alettiin, niin jäikin kertomatta semmoinen asia, että turnajaiskilpailuissa on usein tapana taputtaa. Silloin kun ne tyypit saa, on ottamassa se peiste ja saa sen peisteen, niin se alkaa semmoinen hidas, kannustava taputus. Ja sitten kun ne lähenee toisiaan, niin se nopeutuu ja sitten voi antaakin loppuaplodi, jos ne on selvinnyt sinne toiseen päähän. And that goes 3-2 for John. Okei! Chef, eli John. 3 points, 3 pistettä. Ja Magnus, 2-0. Yes, 2. Yeah, 2 points. Last control, -1. 3-2. Kanadan hyväksi. Next pair will be Klaas against Henry. Okei, okay. Klaas on täällä sinisessä päässä. Missä se? Täällähän se Suomen perheen voi. Henry, can you go to the red end, please? Eli Henry ja hevosensa Abigail piipparoivat tuonne punaiseen päätyyn ja Klaas Ruotsista hevosensa Oliverin kanssa pysyy sinisessä päädyssä. Wait, wait, and only wait. It's so easy. Lance! Ready! And go!
Kai nyt me osattiin kaikki toputtaa. Ja sitten ne kuulee meistä vain kolmannes osa, mitä möykätään, että möykätä saa. Nää on varmaan ainoita ratsastuskilpailuja, joissa saa huutaa ja taputtaa niin paljon kuin lähtee. Siitä niille tulee lisää voimaa. Uhuu. Ja sitten on hyvänä tapana tervehtiä toisiaan. And that goes to Klaas, two against null. Klaasille pisteet. 2 points, Klaas. And Henry, 0. John against Jani. Okei, Suomi, Kanada. Jani Kuusala ja Aleksa. If you, John, don't know this, I'll prove it. Hei, nytkin saa taputtaa. Siitä on Kanadan mies mielissä. Ja se meidän pistola on myös. As you please. Okei. Lance. Ready? And go! Tämä joo, iskuvoimaa on tuossa peitsessä on. Oliko se jako 800 kiloa? Joo, 100-5000 kiloa, riippuu vähän vauhdista ja osuman kulmasta. Ai kaiheeta, tätä kannattaa harjoitella silloin, että juoksee päin seinää keppikädessä. Tai ajaa autolla 80, se on sama. Niin. That was the round 3-0. Vähän kaikki. 3-0 for John. Okei. Chef, eli John, sano Chef. Chef. 3 points! Jani! 0! Next pair will be Eduardo against Henry. Eduardo Di Madero. Henry, can you go to the blue end, please? Red end and Henry to the blue end. Suomi, Portugali. Wait. Kuulitko Brasil? Se on niin innokas toi meidän Brasil tuolla pomppima. Okei, Lance! Ready! Go! Hopi. Oi, kuinka haluetaan ilmaa. On se hyvä, että voidaan välillä vähän huokasta. Se ei aina näisi niin, että pelkää, että joku tulee syliin. Ja ei kun tervehtimään. Sitten nätisti vaan. So, eli tässäkin tapauksessa tuo Henri Hermanen väisti, jolloin vaikka Eduardo ei osunut, niin hän saa sitten ne 3 pistettä. Mutta hänellä oli huono peitsikontrolli, joten niitä vähennetään 1. Eli lopputulos on Eduardo 2, Henri 0. Eduardo 2, Henri 0. Sama juttu kuin silloin viimeksi, kun tämä tapahtui. Toinen hevonen väistää, ne pisteet meni sille vastustajalle. Ja vastustajakään on ollut ihan täydellinen, 1 piste väheni. Nyt kaikki pysyy mukana. Next pair, Jani against Magnus. Suomi, Ruotsi! So Jani will be red end and Magnus will start from the blue end. Jani lähtee sieltä punaisesta päädystä. Sulla on kivasti sopiva värikin puna, valko, ei harmaa. Ja toisessa päässä Magnus, puna keltainen. Okei, Lance! Reset! Kyllä, se Suomen poika on niin nopea. Tämä on kaksintaistelu. Okei.
Okei. Läns. Break a go! No niin. Jälleen saa taputtaa niin. Kyllä ne vielä jotain kuulee, vaikka välillä vähän tärähtää niin. And that there goes to Magnus, 2-0. Okay, Magnus, 2 points. Jani, 0 points. And next pair will be Klaas against Eduardo. So Eduardo will start on the red end and Klaas will start on blue end. Okay. Pass you, please. Eduardo, to the red end. No, no, no. Älä anna vielä peistä. Eihän se ole vielä löys liikkeellä. Oota vähän. Eduardo. Pane hanskaa käteen. Oh yeah. Okay. Lance. Lance! Ready, and go! Peisten kärkiä sata! Eikä vaan, minä jaan niitä sitten! Kuulin ton. Ei saa tulla tänne. Okei, okay. Eli sisään, kun mä huudan Lance. Silloin mä annan peitsen. Mä yritän vähän jeesata, koska mä ajotan niitä, niin älä anna aikaisemmin. And that goes to Eduardo, 3-2. Okei, Eduardo, 3 points. Klaas, 2 points. The next pair will be Henry against Mongoose. Henry, can you go to the red end, please? Mongoose against Henry. Hey. Henry punaiseen päätyyn ja Magnus from the blue end. Se on semmoinen, että kun heittää ton pitkän kepakon tuonne kyytiin sille ratsastajalle, niin sen jälkeen alkaa semmoinen hyppiminen siellä. As you please. Lance! Se alkoi jo vähän aikaisemmin. Lance! Ready to go! Ja tiedättekö, että ennen laji, kun on niin kuin Ranskasta kotoisin, niin siellä oli semmoinen marsalkka, joka mittasi kepillä, että kumman peitsi on pidemmästi mennyt poikki. Ja se oli Patton nimeltään se mittari. Ja edelleenkin Ranskassa kuulemma Pattonkin on sen pituinen, että se nimi on tullut. Nää onkin vähän tämmösiä patongin palasta. Nämäkin. Pisteitä odotellaan. Waiting for the points. You can breathe a little bit. And the points goes to Henry, 3-2. Again,
Henry's horse was veering away, so Magnus got 3 points minus one for last control. So 3-2 for Henry that round. Okay, Henry 3 pistettä, Magnus 2 points. Our next pair will be John against Eduardo. So Eduardo in the blue, the red end, and John in the blue end. Okay, Canada, sininen pääty, Portugali punainen pääty. As you please. Hansikas ensin. Lance! Me otetaan tää, we take a walking round first. Lance! Ready! Nonni meni ihan kappaleita. Näitä kappaleita ei jaella. And that was 3-3. And you got to sleep when you break those glasses. Peitsen tekijä päätuomari siellä vähän huomauttelee, että älkää nyt pojat hajottako näitä välineitä, ettei tarvitse mennä välillä kotiin survaamaan. Eli silloin kun peistä pitää yltiöpäisesti kiinni, eikä laske siitä, niin silloin se kyllä hajoaa. Puutahan se vaan on, onneksi. Next pair will be Klaus against Magnus. Ja nyt Ruotsin pojat ottelee sitten keskenään. Magnus, if you go to the red end, then Klaus will start on the blue end. And as you please. Okay, Swedish guys together against each other. Nyt saa huudella ruotsiksi kannastushuutoja. Kyllähän te täällä Turussa sitä osaatte. Lance! Ready! And go! Noinkin nätisti se voi tehdä. And that there was even 2-2. 2-2! 2 points to Magnus, 2 points to Klaes! Haha! Nyt ei tarvi tapella laivamatkalla kotiin, kun tulee tasapelejä. Toiseksi viimeinen pari! On tulossa. Next pair will be Eduardo against Yanni. So Eduardo will start on red end and Yanni will start on the blue end. And please guys, when you do the pass, come back and greet each other. That's very nicely to do so. Vielä päätuomari muistuttaa, että käykää nyt pojat hiukan tervehtimässä toisiaan. Se kuuluu tämmöisiin lajin kunniallisiin tapoihin. Okei, Jani Kuusela sininen päätyy. Eduardo punainen päätyy. Ei, vielä en minä ole sanonut mitään. Kuka sen kepakon sulle antoi? Häh? Eikä lupaa lähteäkään. Hittekään peitsen antaja. Syy. Silloin kun huudetaan Lance, niin se tarkoittaa tuota ruotua tuolla. Tää on semmonen niinku matkamalli. Voi kantaa olkapäällä. Lance! Minun se piti huutaa. Kato, minäkin menen kielen. Go! No ainakin toinen osu. Siinä kun jotain menee sellainen pikkusen niin kuin ei ollut suunnitellut, niin siinä on vaikea päästä sellaiseen tahtiin mukaan. Sitten kun kaikki menee semmosessa niinku marssin tahdissa ja pääsee lähtemään. Guys, greet each other.
And that pair goes to Eduardo, 3-2. Eduardo, 3 points, 3 pistettä. Jani, 0. First round, last pair. Glass against Jean-François. The last pair, viimeinen tämän päivän toisen osakilpailun. Glass will be on the red end and Jean will be on the blue end. Ruotsi, Portugali, ja nyt antakaa kaikki äänet, mitä teillä on jäljellä. Käsistä, jaloista, suusta, jee! No, it's Jean against Glass, not Portugal. Kato, se olikin tuolta Ruotsi. And this is the first round, last round. We have another round coming. It's not the last of today. Eikö? Minulla täällä on viimeinen. Okei, ei sitten. Okei, last! Ready! Täällä rupee satamaan vähän isompiakin peitsen kappaleita. No niin, siinähän olikin vielä joku ehe kappale. And that last goes to Jean-François, 3-2. And now we go for the second round. Elikkä check, otetaan hetkinen, kun kerron nämäkin. Selvä, joo. Sä voit kertoa sitä. Omin sanoin. Eli tosiaan kaksi peistä mennään vastakkain jokainen pari. Ja nyt on yksi kierros menty ja nyt aloitetaan seuraava. No niin, vielä on puolet jäljellä, kunhan sain teidät huutamaan. And the first pair for the second round. Jeff against Henry. So Henry, can you go to the red end, please? Henry Ekler, toinen kierros. No, sorry, Jeff is already on the red end. So Henry goes, starts from the blue end, Jeff from the red end. And as you please. Henry siniseen päätyyn, Jeff to the red end. Toinen kierros. Lance, ready. Tämähän ei ole mitään tarkoitus, mutta... Sulat lähti päästä, sen verran tärähti. Okay, and it happened niin, että that was tip to tip, which means that on Suomeen taas. Elikkä hyvin harvoin sattuu niin, että nuo peitset menee niin tarkasti oikeaan kohtaan, eli ne kärjet osuu toisiinsa, jolloin molemmat saa absoluuttisesti aina 4 pistettä. Eli se on hyvin harvinaista. Annetaan kunnon aplodit siitä. That was tip to tip, guys. 4 points. Our next pair will be Klaas against Jani. So Jani will start on red end and Klaas from the blue end. As you please, guys. Okei, Jani lähtee punaisesta päädystä ja Klaas sinisestä. Ootapa Tuuli Hiukkasen kanssa. Jani vasta pistää visiirekin. Sitten se kohta tulee, kun onko mennetty ensin. Okei! Okay. Ready! And go! Tää oli varmaan se hipasukosketus. Peitsen kärki on kuitenkin täällä. Thank you.
Aha! Jäetään sitten lopuksi. Niin tuu toisille paha mieli, kun ne ei saa samaa aikaa. Kyllä näitä riittää. Varsinkin jos noi osuu. And that goes to class 3 against 0. Hey, class 3 points! Jani, 0 pistettä! Next pair will be Eduardo against Magnus. So... Oh, Eduardo is in the red and Magnus will start on the blue. And as we please. Magnus! Sininen pääty ja Eduardo punainen. Ei. Länsi. Odottakaa vähän. Se Eduardo laittaa ensin aina sen hansikkaan käteen. Hanska on kädessä. Länsi. Ready. Tämä on sellainen peli, että tässä ei kauhean monta tämän lajin tekijää ole koko maailmassakaan. Ja kun sä opit tuntemaan sun vastustajan elkeä, että tiedät tasan millä tavalla se lähtee sieltä. Se tekee yleensä aina kaikki samat asiat. Ja meidän päätuomari, joka lajia opettaa, niin sanookin, että aina samat liikkeet. Tavallaan se vastustaja myös oppii sen, kun ne tuntee. And that day goes 3 against 3 for both. Okay, that's a play. 3 points for both of you guys. Next pair will be Henry against Jani. So, Jani will start from the red end and Henry will start on the blue. Jani ja Henri, Suomen pojat. Jani punaisesta päädystä ja Henri sinisestä. Dance! Ready and go! Ja katsotaanpas, miten tässä kävi pisteytyksessä. Väistämisestähän sitä saa sitten aina niitä miinuksia. Toisaalta pisteitä tulee, mutta tulee vain sen toiselle, joka tulee vastaan. Se hevonen on vähän sen pulppallo, että jos sitä painaa toiselta puolta, niin se toinen puoli menee sinne. And that was even 3 against 3 because again Henry's horse is veering away from the tilt. Miten me vähän niin kuin... Eli hevonen vaistaa, Henry hevonen vaistaa, niin silloin vastustaja saa 3 pistettä, vaikka hän ei osuisikaan. Tämä tosiaan johtuu siitä, että silloin kun hevonen väistää ja kun se tähtäys sinne tuon peitsen kanssa tulee suoraan ylhäältä alat, jos sitä joudutaan siirtämään sivusuunnassa, sitä peistä siinä laskiessa, se muuttuu hyvin vaaralliseksi sekä itselle että ratsastajalle että vastustajan hevoselle. Sitä ei tehdä. Vaan kun se lasketaan suoraan, jos se hevonen ei olekaan siinä, missä sen pitäisi, koska se yhtäkkiä hyppää sivuun, niin siitä tuomitaan täysosuma sille vastustajalle. Tämä on se syy. Niin. Näin. Next pair, John against Magnus. And John will be on a red and Magnus will start on a blue. Hei, Magnus sininen päätyy, se punainen päätyy, and Lance! Odota! Lance! Lance! Ready! And go! Veitsin kärkiä sataa! Ja ei kun tervehtimään kaveria. Se meni niinku teko tossa.
And that turn goes to Jean-Francois, 3-2. Magnus was a little bit off from the last control. That was -1. Okay, Jeff, 3 points. Magnus, 2 points. Next pair will be Klaas against Henry. Suomi, Ruotsi. Ruotsi, Suomi. So, Henry, can you do the red end, please? Klaas, you can be in the blue end and wait. Henry is traveling to the red end. Lance, ready and go! Yeah. Waiting for the points. And that loss goes to Henry, 2-0. Henry, 2 pistettä, 2 points. Klaas, 0 points. Päätuomari vielä kertoo, että miksi pisteytys menee näin, koska ruotsalaiset kilpailijat on täällä ensimmäistä kertaa ja meidän pistesysteemi on erilainen kuin esimerkiksi Puolassa, jossa he olivat viikko sitten. Jokaisella maalla on omanlaisensa pistesysteemi ja täällä se on kehitetty niin, että se on mahdollisimman turvallinen hevosille ja kilpailijoille. And next pair will be Jeff against Jani. So Jeff will start on red end and Jani will start on blue end. Jani, if you already going, you can go there. Go to the blue. No, Jani is going to the blue. There we go. And as you please, whenever you're ready. Kanada, Suomi. Jani Kuusela, Alekto Hevosen kanssa tänne siniseen päätyyn ja Jeff punaisesta päädystä. Kulipeitsi. Kohta kuullaan, miten se tuomitaan. Olisiko kumipää mennyt? Mutta poikki, se on varmaan. Ne on mäntyä nuo peitsen päät ja ne kärjet aina vaihdetaan se metri. Eli that last goes now to now. For both, because that was a low hit, so it went below the shield. Jani, eli tuo kilpi meni sinne, tuo osuma meni kilven alapuolelle, jos on kilpa, joten siitä tuomitaan silloin nolla, vaikka se pikkasen nitka. Eli pisteet meni, että... 0-0. 0-0. Siellä on Janilla vielä. Janilla Haani vielä matala, onko? Onko Janilla Haani matala? Korkea. Tuo on ihan kylmässä. Joo, joo. Next pair, Edward against Henry. Edward will start on red end, please, and Henry, can you go to the blue end? Ja tosiaankin, muistakaa kaverit, vielä jaksaa tulla kilpakumppania tervehtimään tämän suorituksen jälkeen. Kuuluu tämän herrasmies lajin tapoihin. Ette menekkökö tämä menekään? Please guys, remember the reset after the last. After each last, please reset. Portugali, Suomi. Ja muistattehan, hansikas, pikkukierros. Ei muista. Ei se mitään. Last! Ready? Go!
Ja jälleen tuomarit siellä katselee, he on tuolla päätypaikoilla, joten he näkee täysin ne hevosen linjat. Ja missä asennossa on kilvet ja peitset. Ja myöskin tuomarit sitten. And that goes to Eduardo 3 against 2. Eduardo 3 points! Henry 2 pistettä, Henry 2 points! And next pair will be Jani against Magnus. So Jani will be on blue or on red end, and Magnus will start on blue. And as you please. Suomi-Ruotsi. Lance. Karo, et olis vielä antanut kepakkoa, kun toinen on vielä selintänyt. Lance. Ilma alkoen saadaan välillä vähän vetää henkeä. Todellisuudessa tuo, että ei osu siihen vastustajan, on vielä raskaampaa kuin se osuminen. And must even know. So zero against zero. 0-0. Next pair will be Klaas against Eduardo. So Eduardo will be on the red end and the class will start on the blue. And as you please. Ruotsi-Portugali. Lars Onelberg ja Eduardo Ribeiro. Lars. Ready and go! Come on! Joo, suuntakin on välillä vähän epämääräinen. Ja kun vastustaja ei tule, niin otetaan uusiksi tämä peit. And we try again. Yes! Ready! And go, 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 go! No. And that will be rerun. That will be rerun. Uusitaan tämä peitsi. Ja se on sääntö olemassa, että jos vastustaja huomaa, että toisella on vaikeuksia, niin silloinhan pitää peistä pystyssä, tai hänellä itsellä on vaikeuksia. Jos toisen peitsi on pystyssä, ja vaikka toinen silloin osuukin, niin silti se aina uusitaan. Se on se herrasmies tapa. We will be rerun this. So, class. Stay on that end, and Eduardo, you will start from that end. Yeah, you will be rerun once more, the same line. Once again. Nyt saadaan tätä paria katsella vähän pidempäänkin. And as you please. Kolmas kerta, toden sana. Eduardo is getting ready. Joo, etana on se hanska. Okei, okay. Okay. Ready and go! Woohoo! No niin, kolme kertaa kun yrittää, niin kyllä se sitten jo onnistuu. Se on tämän homman vaikeimpia tehtäviä, että lähdetään kaverin kanssa suurin piirtein yhtä aikaa ja pitäisi vielä tavatakin siinä keskellä. Waiting for the points. Ja niin kuin olette huomannut, niin hevonenkin on aika innoissaan tuolla lähtiessä. Ei ole mikään helppo tehtävä pitää sitä hevosta siellä päästä. Se muut... Eli, that pass goes to Eduardo 3-1. Eduardo didn't hit, but the class's horse was a little bit wearing away. So 3 points for Eduardo. And one for class. Okay, Eduardo, 3 points. Class, 1 point. Your horse, little bit, woohoo. And that's why he get more points. So, next pair will be Henry against Magnus.
Your horse is bubbling to the wrong side. You have to push Henry, him. Henry, can you go to the... yeah. Which one? Oh, Magnus will go to the red end, so Henry will stay on the blue. Magnus Andersen punaiseen päätyyn ja Henry Eklöf siniseen päätyyn. Suomi-Ruotsi! Henri voi ottaa ton peitsen käteen ja tulla ajoissa, kun hänen hevonen aika hyvin tuolla seisoo. Lance! Ready and go! Ja tosiaan huti on todella raskas. Se peitsi, kun se laskee alas, niin se haukkaa ilmaa ison määrän. Osuessaan se pikkasen kimpuu takaisin, niin se on hiukan kevyempi. Vaikka voisi kuvitella toisinpäin, mutta niin siinä menee. Tässä vaiheessa peliä alkaa jo olla vähän varmasti... And that was the man with 3-0, because again, his horse was wearing away. Ja tuohan on semmoinen tilanne, että... Ne miten ne pisteet menee? Elikkä... Magnus 3 ja Henry 0. Magnus 3, Henry 0. Magnus 3 points, Henry 0. Hevosen väistäminen on semmoinen asia, joka pikkuhiljaa tulee, josta pitää opettaa jotkut hevoset. Hevoset oppii sen nopeasti, jotkut oppii sen hitaammin, mutta se on hyvin yleistä, että hevonen jossain vaiheessa vähän tykkää mennä vähän tänne sivuun. Ja siinä pitää sitten ratsastaa sitä hevosta hiukan eri tavalla, jotta sen saa kulkemaan suoraan. Ja siinä tulee ne pienet erot esiin. Ja seuraava pari, next pair. Jeff against Eduardo. So, Jeff from the blue, Eduardo from the red. Kanada, Portugali. Eduardo, ready? Ulkokohti. Lance, ready, and go! Nämä kilpakumppanit on otelleet... But that's even three, so 3 points for each. Okay, go, 3. Tässä on pari, jossa on kokeneet hevoset, kokeneet miehet. Next pair will be Klaas against Magnus. Who of you guys want to go to the red end? Ruotsin pojat keskenään! Klaas against Magnus. Eli Klaas menee punaisen päin. Okay, Klaas will be on the red end and Magnus will start on the blue. Okay, Ruotsi! Taas tarvittaisi vähän lisää hevosia tänne toiseen päähän. Jani, voitko vaikka tepsuttaa tänne siniseen päätyyn? Ei voi. Juu, tulisiko joku semmonen... No, unohdetaan hetkeksi. No niin, tuleehan me sieltä taputetaan Janille, Jani. Elikkä tässä tilanteessa aina auttaa, kun on hevosia. Vähän semmonen tasalukunen määrä. Lauma eläin. Lance! And go! Go! Se oli lähes äänetön isku. Waiting for the points. Saa taputtaa, meillä on enää kaksi paljon. That last goes Magnus 2 against 0. Magnus 2 points! Class 0 points!
Toiseksi viimeistä paria viedään. Ja ketäs ne mahtaa olla? Eduardo against Jani. So, Eduardo will start on red end and Jani will start on blue. And as you please. Eduardo punainen pääty ja Jani sininen pääty. Hetki pieni. Ei ole vielä täällä päin tietoa lähtemisestä. Se on se hansikas ensin, sitten se teputus ja sitten se itse ja sitten alkaa hyppiminen. Okei, lääs! Odota. Odota. Ja tervehtiminen. Tämä oli tämän parin viimeinen kohtaaminen. And that last goes to Eduardo, 3-0. Eduardo, 3 points, Jani 0. Ja and we go viimeinen pari. For the today's last pair, which will be Klaas against Jan. So, Jan will start from blue end and Klaas will start from the red end. And this will be the last glance of today. No, nyt on se viimeinen. Ei koska nyt on viimeinen, että tänään yhtään kerrotaan. Hyvä. Ja nyt kun kertaa sitten paljon teitä tässä kohtaa lähtee ääntä. Viimeinen pari olisi olla. Jännittävä peitsi finaali.